Jep, eli huomenta vaan munkin puolesta kaikille. Alahuikku Jarkko on mun nimi ja vähän... Mä en päässyt muuten itteeni eilen esittelemään enkä vieläkään. Aha, no nyt. No niin, no nyt. nyt, nyt. Joo, <coughs> Joo, eli mä oon tuota... painin, painin puolelta tullut, tullut, tänne ja tuota, kaksi vuotta sitten lopetin oman urheiluuran tonne Lontoon kisoihin ja sen jälkeen sitten nykyään valmennan tuossa aktiivisesti omassa ilmajoilla kaikki illat menee painisalilla ja viikonloput painikisoissa ja sitten nuorten maajoukkuetoiminnassa on, on aktiivisesti mukana. Että kesän arvokisoja kierrän aina poikien kanssa ja sitten me niitä kerran kuussa aina leiritetään Kuortaneella tai täällä Pajulahdessa, niin mä oon siinä, siinä sitten koko ajan mukana. Ja sitten toinen, toi on puolet ja sitten toisen puolikkaan, mulla on semmoinen pieni oma mediaalan yritys, niin siinä Väännetään sitten TV-tuotantoa ja välillä kirjoitetaankin jotakin. Semmoinen mukava mikseri on ollut tässä noin ainakin pari vuotta urheiluuden jälkeen, katsotaan miten hommat sitten tulevaisuudessa jatkuu. Mutta mä oon tänne tuota, tuomassa pienen tervehdyksen Olympiakomitean urheilijavaliokunnasta ja mä oon siinä ollut nyt tota, pari vuotta. Ja ensi tuosta kerron pikkusen, että mitä me siellä tehdään ja mikä me ollaan, niin meidän tota, urheilijavaliokunnan tarkoituksena me ollaan Olympiakomitean yksi asiantuntijaryhmä ja meidän tarkoitus on olla siinä niin Olympiakomitean ja urheilijoiden, urheilijoiden välissä ja valvoa urheilijoiden etuja ja olla semmoinen yhdyssire, että aina kun tulee jotain, jotain tuota, Olympiakomitealle urheilijoita, urheilijoiden asioita, niin me käydään niitä tuolla valiokunnassa läpi ja mietitään aina, että mikä, mikä urheilijoille, miten, miten urheilijoiden kautta sitä asiaa lähestytään. Et meillä on aina tarkoitus, Olympiakomitealta tulee virkamiestöitä, niin me otetaan ne siellä aina käsittelyyn ja katsotaan aina tota näkökulmaa siihen, että miten meidän, mikä olisi meidän huippurheilijoille se paras paras ja miten me nähdään asiat siellä, kun kumminkin laaja perspektiivi on, on kaikilla edustajilla. Sitten tota, myös meille jonkun verran käydään aina valmentautumiseen liittyviä ajankohtaisia asioita. Aina kun tulee, nousee pintaan, pintaa jotain, niin me keskustellaan niistä siellä. Ja, ja, ja. Käydään niitä sitten läpi ja Annetaan, annetaan oma mielipide niistä. Sitten toi, tota, toinen kohta, tuossa kansainvälisen olympiakomitean urheilijavaliokunta. Siellä ei tällä hetkellä ole suomalaiserustusta, mutta esimerkiksi 2006-2014 Saku Koivu oli siellä. Ja tota, se sinne äänestetään aina sitten kesäkisoissa. Äänestetään, mutta viimeksi ei, ei kukaan suomalainen sinne päässyt. Ja, ja, Saku ei ole enää siellä myöskään mukana. Sitten Olympiakomitean hallituksessa meillä on kaksi jäsentä, urheilijajäsentä siellä. Ne täytyy olla tuota kesälajista ja talvilajista. Ja sitten myös Olympiakomitean valtuuskunnassa meillä on kaksi jäsentä, aina paikalla. Sitten tuo tota <coughs> viimeinen kohta, urheilijaedustajat, miten sinne valitaan, niin olympiakisoissa aina kaikki akkreditoidut urheilijat pääsee äänestään. Jokainen lajiliitto pystyy pistämään ehdolle 1-2 urheilijaansa. Ja tuota, jos on kaksi, niin pitää olla mies ja nainen. 18 vuotta on ehdokkaan alaikerä Ja tuota, liiton esityksestä aina, että se pitää, pitää olla sille lajiliitolle, tuota, niin sen pitää siis siunata tai sitten maajoukkueurheilijoiden hyväksyntä pitää olla sille, että asetutaan ehdolle. Ja talvikisoissa valitaan aina neljä jäsentä neljän vuoden välein ja kesäkisoissa neljän vuoden välein viisi jäsentä että parin vuoden välein sitten meillä porukka vaihtuu. Ja sitten tota, tämän hetken kokoonpano meillä on puheenjohtaja Mikko Ronkainen. Tässä on nyt talvilajit esi, eli, eli äsken mä kerroin, että niitä on neljä talvilajia, niin Mikko Ronkainen ja on meidän puheenjohtaja. Emma Terho, Laura Lepistö ja Tanja Poutiainen. Ja viimeksi tosiaan, kun Sotsissa äänestettiin uusi Talvilajien edustajat, niin silloin Laura ja Tania nousi tähän mukaan. Ja vielä sen verran, että kuka voi asettua eherolle olympiakisoissa, niin pitää osallistua siihen kisaan tai edellisiin olympiakisoihin. Ne saa asettua eerolle. Sitten kesälajeista meillä on mun lisäksi Olli Pekka Karjalainen, Niina Kelo, Sari Multala ja Pia Sunstet. Ja tosiaan Lontoos valittiin nämä, tää viisikko ja silloin uutena tuli mun lisäksi Niina Kelo ja Sunstedin Piiasta, en ole varma, mutta Olli-Pekka ja Sari on ollut jo pitempään. Sitten meillä on myös kolme edustajaa tuossa muualta, eli ei olympialajien edustaja. Matti Keskinarkaus, sitten Möttölä Hanno on palloilu joukkueiden edustaja ja vammaispuolelta on piispasen Toni. Näistä ainakin, taitaa olla kaikki, kaikki tuli näistä samaan aikaan kuin minä silloin 2012. Mutta Hannosta en ole kyllä ihan varma, Hanno voin olla jo ennemminkin. Ja, ja, enempää mulla ei tos ollut noita, mutta sitten mitä me nyt siellä tuota, ollaan käyty aika paljon läpi, niin just tuota, viime aikoina ollaan puhuttu paljon kun urheilulukioista, käydään puhetta nyt, että mitä niille tapahtuu, semmoisia asioita. Sitten apurahajuttuja käydään aina noista tulorajoista ja niistä ja viimeksi kun tuli se, se pieni apurahahomma, niin siitä me käytiin silloin paljon keskusteluja. Ja, sitten meillä on edustaja Euroopan olympiakomiteassa tuo meidän puheenjohtaja Ronkaisen Mikko on siinä ja se käy niissä kokouksissa aina välillä. Välillä ja tuo sieltä sitten aina terveiset, että mitä Euroopan olympiakomiteaan kuuluu. Ja sitten meillä on antidoping-toimikunnassa tuo keskinarkauksen Matti justiin, joka oli ei olympialaista niin hän on sitten aina antidoping-toimikunnan kanssa yhteyksissä ja tuo sieltä meille sitten aina viestiä, että mitä siellä päässä tapahtuu. Ja, ja. ei mulla hirvittävästi muuta. Lyhyesti käskettiin tulla kertoon, että, että mitä me ollaan ja mitä me tehdään ja, ja, ja ketä meidän ryhmään kuuluu. Mutta ei, vaikka ei kannata olla hirveä huolissaan, jos ei näistä asioista tiennyt mitään. Että itse silloin, kun ainakin kun urheili, niin ei välttämättä edes tiennyt, että tämmöisiä valiokuntia on olemaskaan. Ei sillä lailla, kun tullut ainakaan itse näihin kiinnitettyä huomiota, mutta nyt sitten kaikki tämmöiset asiat kiinnostaa enemmän. Ja teidänkin hyvä tietää, nuoret apurahaurheilijat, että tämmöinen on olemassa. Että meihin saa kyllä ottaa yhteyttä Olympiakomitean liiton olympiakomitean sivuilta löytyy yhteystiedot ja sieltä jos joku asia askarruttaa ja haluatte tietoa, niin kyllä me aina sitten vastataan tietysti.